bändiä itselle? Woohoo! Hello Philharmy Metal! Edelleen. Jos joku bändi tarvii basistia, niin... Jori siellä oli jo tsekkaamassa meitä sisään. They're carrying all the stuff, I'm just coming into the backstage. No, mä sanon sille kyllä tästä täällä, et vittu tee check-in. Saatanko se ottaa nämä ja sitten mennä näiden kanssa näin ja jättääkin pöydälle kaikki meidän vittu paskia. What's up? Mikä vittu tää on? Put your motherfuckers up, take a shot! Put your motherfuckers up, take a shot! Mikä tää? Tää on tää. Sitä purasemmin kuuluttaa olevan. Mikä oleksilla on liittynyt? Neljä. Tää on paska. Viis kertaa koko lailla. Meikälän nyt kolme kertaa. Mä soitan nyt sinne, että tää on paska. Ettei jättä siitä, että oltiin katvealueella. No, mistä tää voisi johtua? Mulla oli DNA aiemmin, että se toimii kyllä oikein mainiosti EU-maissa. Jarsu on Espoossa tällä hetkellä silleen. Ajan paska. Tuo mies ei ymmärrä. Teknologiassa. Joo. Lähetämme jonkun sinne. Raspo. Let's go. Let's go. Rock like fuck. Ei siellä ketään oo, mutta on siellä kaunis nurmikko. Early bird gets the worm. Too early. I said we are Backstreet Boys. Although I have to say, whenever I hear Bad Idea, it takes me to Salt Lake City. Just straight back to it. I'm gonna go Eve, so see my man! My man! Yeah. What's up? Tämä on jotenkin hirveen tietoreolo. Sitten, että nyt mä heilautan mun kättä. Ois näinkin se tyyppi tuli kehomaan keikkoon. Dylan! You son of a bitch! What's the matter? Jorilla ei oo sukkia matkassa, niin tarjosi sukkia, joten jättä maksaa 10 euroa parista Puuman sukkia. Ja teille. Kiitos, olkaa hyvä. Runkku sukkaksi ja se päätyi kuitenkin. Unnu lemmikki, niin unnu. Sä kuvaat koko ajan. Onko sä vielä editoinut yhtään videot? Oh. Äiti ei tykännyt. Onko se hyvä se video? Miksi äiti ei tykkää? Tämä on liikaa kiroilu. Miksi sitä pitää olla niin rapulassa? Miksi sitä aina pitää olla niin rapulassa? Sanoppa, sanoppa. Raiderissa nykyään, että pitää olla kuskella puvut päällä, kun tulee hakemaan. Ihan hirveä perse kavereilla ainakin. Meillä on pehivaatimus meidän Raiderissa. Kirko. Sä oot ihana mies. Kiitos lainasta tosi paljon. Olen ikuisesti velkaa. Ja mä ajattelin, että mä yllätän sut tämmöisellä pienellä tarralla. Siihen tuli nyt saksalaisella pieni kirjoitusvirhe, mutta pieni äkyttä. Niin mä ajattelin, että... No niinpä. Perkele. Kooton! Mä en tiedä, mitä käydä tapahtuu. Nyt on vittu free vittu. Joo, näin. Minä sisään to die! Ei vittu, mä
Vitu kova. Niko! What's up? Let's jump into the lake. Yeah, I got it. You should hear the lake. Thank you so much, man. Appreciate it. Alko huutaa enkore? Niin, on se vitu. Kyllä, oli aika lämmin. What's up, Felix? How are you today? How, what's up? Mulla tulis vittu itku yhdessä kohta. Mä olin siis Oran Depot. Ois tää mikki näin? Äläpä tosta. Ei oo kiva, mutta se on. Mutta miksi, mikä se on se syy näin?